Hei, kiitos Joppe kutsusta ja morjesta vaan kaikille. Ja tuossa oli vaan lyhyt pätkä, mitä nyt viime harjoitusreissulla tässä vähän kuvattiin. Tässä muutama vuosi sitten niin kävin Grönlannissa ja mä käyn sen aika monta kertaa ja siinä mulla on pieni mykki siellä itärannikolla, niin nyt lähdetään sinne uudestaan. Ja kerran kun oltiin siellä kiipeämässä, niin se oli tällaisessa paikassa ja kiivettiin toi töttörö ja oikeastaan 3 muutakin siellä. Ja sitten tuli niin kuin islantilainen kuski hakee meidät pois sieltä. Lentokone laskettu suoraan meidän leiriin. Mutta ongelma oli se, että meillä on oltu siellä jotain 1,5 kuukautta. Ja oli niin huono keli ollut, että ei ollut mitään tekemistä, mutta kaivettiin sitten meidän vessaa aina suuremmaksi joka päivä. Ja meillä oli erittäin iso vessa se jossain vaiheessa, kun ei ollut mitään muuta tekemistä. Ja se oli avaat niin 2 kertaa tämän kodan kokoinen ja näin syvä. Ja meidän mielestä oli hieno juttu, mutta se lentokonekuski, niin kun se lasketui sinne, se oli väärä kuski, se oli erilainen kuski, joka heitti meidät sinne. Niin hän ei tiennyt, millä puolella leiriä hän tulee sitten laskeutua, niin huomattiin, että ei vitsi, sehän tulee suoraan meidän vessaan. Ja sitten kaikki juosti sinne ja heitti näin, että menet tonne päin. Ja just viime metriä, se pari metriä heittyi sivulle ja tuli alas, muuten se olisi tehnyt kuperkekan sinne. Ja no sehän huusi meille, että pitäisi vähän ilmoittaa, minne kaivetaan vessat. Mutta ei se mitään, se lasketui sinne ja pakattiin kone ja lähdettiin liikkeelle. No ongelma oli se, että siinä on just tullut suurin piirtein 1,5 metriä lunta, aivan sellaista pehmeätä lunta. Ja sitten se yritti päästä niin lentoon, se lentokone ensin se hyrräsi tohon suuntaan, sitten se kääntyi ympäri, tuli takaisin. Ja me ei tiedetty mitä se tekee, että se vaan ajoi edes takaisin 12 kertaa. Sitten se pysähtyi ja sanoi, että ei me päästä ilmaan. Että tää niinku liikaa lunta on tullut. Ja lentokone painaa liikaa. Sitten me sanottiin, että mitä me sitten tehdään. Ja se sanoi, että hei, että pari jätkää ulos. Ja hän tulee hakemaan sitten niinku seuraavana päivänä. Ja silloin se nousee ilmaan. Ja mä jo ehdin niinku ilmoittautua, kunnes kysyttiin, että maksaako se mitään niinku muuta kuin se, mitä me oltiin jo hänelle maksettu. Ja joo, totta kai se maksaa, että se maksaa $10,000 lisää. Ja ei kellään ollut sitä rahaa, niin sitten mä sanoin, että onko mitään muuta vaihtoehtoa. Ja sitten hän sanoi, että no joo, että jos kaivetaan lentokenttä tai sellainen kiitorata tähän näin, niin kyllä se niinku onnistuu. Ja mä kysyin, että miten ison kiitoradan tai pitkä sä haluat. Ja sitten se käveli sinne ja sanoi tähän asti. Ja sitten katsottiin meidän vessaa ja me tiedettiin, miten paljon aikaa siihen vessan kaivamiseen meni. Ja sitten ruvettiin katsoa, että mitä monta vessaa siihen menee. Ja laskettiin, että jos jokainen meistä kaivaa 12 tuntia päivässä viikon, niin sitten me saadaan kiitorata. Mutta jos rupeaa sataa lunta, niin sitten se taas menee vähän mönkään. Ja sitten se sanoi, että sitten vaan 150 kiloa tavaraa ulos. Ja ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin, että sitten vaan kaikki tavarat vaan sinne kekoon ja 150 kiloa tavaraa edelleen tuossa ihan vieressä siinä lumen alla. Siinä on kaikki meidän köydet ja teltat ja ruuat ja hakut ja kaikki sinne jäi. Mutta mä olin vähän niin kuin kerännyt rahaa tätä reissua varten sillä tavalla, että mä olin myynyt Grönlannin jäätä oikeastaan Alkolle. Ja ne tykkäsivät, että se on niin hyvä asia. Niin mulla oli 10 kiloa jäätä kahdessa isossa pussissa siellä niin kuin lentokoneen sisällä. Ja ne jätkät, ne oli englantilaisia, skottilaisia kiipeilijöitä, jotka oli mukana siellä, niin nehän sanoi samat, että patat, missä sun jäät? Että ne jää tänne. Ja mähän yritin niin väittää vasta, että ei ne mitenkään jää tänne näin. Niin nehän otti se ensimmäinen pala, heitti se ulos ja sen toisen palan mä saan sitten niinku piilotettua, että siellä oli sen jauhesammutin laatikossa, niin mä revin sen ulos ja heitin sen tonne jonnekin alle ja vedin sen jääpalan siihen ja kukaan ei huomannut mitään. Ja vasta silloin, kun laskeuduttiin Islantiin sen reissun jälkeen, niin mulla oli pakko saada se jää kuitenkin ulos sieltä. Ja sitten mä jäin kiinni ja sitten joudun maksaa sitten sen illan siellä Reykjavikissa. Se oli aika kallis, mutta kyllä jäin kuitenkin plussan puolelle. Ja kuitenkin lähdettiin lentoon ja meidän piti laskeutua välilasku ennen kuin tullaan Islantiin. Se oli Constable Pointissa. Ja se Constable Point, se on sen pieni kenttä siellä puolesvälissä Grönlantiin itärannikolla. Ja yhtäkkiä pilotti rupeaa huutamaan mulle, että mä tuu tänne näin. Ja sitten sanoi, että hei, hän ei saa yhteyttä suoraan siihen lentokenttään. Että siinä kukaan ei vastaa sen tornissa. Että sanoo kaikille, että ruvetkaa katsoa ympäri, jos näkyy muita lentokoneita. Ja tulkaa meille kertoa. Ja selvä, sitten jokainen töllötti eri suuntiin ja ei näkynyt mitään lentokoneita siellä. Ja huudittiin sille, että joo, tää on ihan ilmatila ok, laskenut vaan. Ja sitten se lasketui näin. Box. Ja se oli ihan niin kuin autiossa paikka ja astuttiin ulos sinne kentälle ja sen jälkeen huomattiin, että tuosta 2 jätkää tulee tuosta kävelee sieltä. Ja ihmetettiin, että mikä toi on, niin 2 inuittia. Ja ne on aivan totaalisen kännissä. Ja kysyttiin, että missä on henkilökunta. Ja sitten ne katsoi ja sanoi, että tadään, täällä ollaan. Se on niin toi jätkä. No mehän naurettiin niin kuin siinä vaiheessa, että ei tää voi olla totta.
että turvallisuus on tällaista tasoa, ja siinä sitten pyörittiin ja totta kai naurettiin sille, ja sitten se sanoi mulle inuitiksi, sori vaan, että tässä on vähän lapsi, mutta sanoi näin, että pilluarpunga. Mä olin, että mitä? Ja se toisti sen, ja sitten se nauriskeli sanoi, että you are happy. Eli se on inuittia, että you are happy, pilluarpunga. Se opittiin sitten samalla ja naurittiin vieläkin lisää. Kuitenkin jossain vaiheessa päästiin sitten sieltä poiskin ja pilotti sanoi mulle, että Pata, tiedätkö minkä näköinen on tutka? Mä no suurin piirtein, mä oon nähnyt leffoissa. Ja että juokse ylös tuohon torniin, Chiikais oli tutkaa ja katso siitä, että löytyykö jotain lentokoneita ympäri. Ja jos se joonnittuu alas, niin lähdetään pois täältä. Ja mä juoksin ylös sen torniin, löysin sen tutkaan, mä löysin yhden pilkun vaan siellä keskellä, ei ollut mitään muuta pilkkuja, ei ollut mitään sellaista niin kuin, ei mitään liikkuvaa. Ja sitten mä löysin kiikkarit, mä rupesin kiikkaroimaan ympäri, mä en nähnyt mitään, sitten mä juoksin sinne pilotilla ja sanoin, että ei ole mitään, ja sitten hypättiin koneeseen ja lähdettiin takaisin Islantiin. Eli se on aikalaista sieltä villiä menoa, jos joku teistä on ollut esimerkiksi huippuvuorilla tai menossa sinne, siinä se toimii aika hyvin se systeemi. Siinä on norjalaiset aika niin kuin vahvasti esillä ja siinä on säännöt ynnä muut. Mutta Grönlanti, etenkin Itä-Grönlanti, se on hyvin villipaikka. Eli jos haluatte lähteä esimerkiksi kuvaamaan jääkarhuja tai meloamaan tai valtamaan, se on oivallinen paikka lähteä, kun siinä saa oikeastaan tehdä vähän mitä vaan. Meidän homma on tällainen juttu, että meidän kesän jälkeen elokuussa, elokuun 10. päivä lähdetään liikkeelle ja mennään tänne itäpuolelle, lennetään Kuusukin kentälle ja sitten mennään sinne Servilit-vuonoon. Mä oon käynyt täällä niin aika monta kertaa, mutta nyt on oiva mahdollisuus lähteä sinne, koska se Grönlanti kyllä ehdottomasti sulaa tällä hetkellä. Ja eka kertaa nyt niin nämä yläosa tästä vuonosta on sitten ilman jäätä. Joten päätti, että me lähdetään samaten sinne katsomaan, minne muuten ei välttämättä ollenkaan pääsekään. Me lähdetään, tehdään niin, että lennetään Kurusukkia ja sieltä sitten helikopterilla tohon noin, ja sitten vaan pakataan meidän kaikit, sitten lähdetään menee. Se jäätilanne siellä voi olla hyvin hankala. Eli mennään sellaisiin paikkoihin, minne ne inuitit ei välttämättä pääse omilla veneillään, niin siinä on aika harva inuitti, joka niin kuin meloo tällä hetkellä nykyään. Mutta joskus näkyy sitten inuitteja, joka osaa meloa. Ja viimeis kun mä näin yhden, niin kysyin, että no monta erilaista niin kuin eskimokäännöstä hän osaa. Niin se oli sen paikan kyllä niin kuin aikamoinen guru, niin 32 erilaista eskarit pystyy tekemään. Sellaisia, missä on, se vaikein kuulema on, että sanotaan näin, että jos sulla on sidottuna, kun nehän metsästää sieltä suoraan kajakista, että jos jotenkin jää ne liinat tai langat ympäri, että on niin kuin näin, sä et päästy ollenkaan niin kuin ottaa käsiä irti, niin tällä lailla se jätkä tuli sitten hienosti ylös sieltä, ilman käsiä. Ja niillä on sellaisia juttuja, että jos sillä on niin kuin vaikka hylje sylissä, niin tulee senkin kanssa ja kaiken maailman erilaisia juttuja, niin se on aika mielenkiintoinen homma, ja toivottavasti me saadaan nähdä jotain paikallisia sielläkin. Se on erittäin hieno paikka, se Itä-Grönlanti, jos teillä on mahdollisuus, lähtekää sinne. Jos joku lähtee esimerkiksi Islantiin, niin Islannista pääsee suoraan lentää 3 tuntia Kulusukkiin, ja sitten näette tällaisia juttuja siellä. Uskomattomia vaellusmaastoja ja myös melontamaastoja, siinä on jäätiköitä, siinä on vuoria, siinä on sitä niin kuin jäätä jonkin verran tällaista litteitä jäätä, mutta sitten löytyy myös hyvin isoja jäävuoria. Se Sermelikin vuoro, minne mennään, viimeis laskettiin hyvin nopeasti, me nähtiin näin, tuossa oli 100 vuorta, tuossa on 100 vuorta, siinä on tuhansia jäävuoria, jotka liukuu tuosta ohi. Yksi hienompia paikkoja kyllä niin kuin koko Grönlannissa. Tällaisia isoja juttuja, sillä näkyy suurin piirtein 1/10, muut on sitten veden alla. Niin ei kannata ihan meloa tosta noin ja siitä reiästä läpi, että voi mennä aika huonosti. Valaita siellä löytyy jonkin verran, ja viimeis kun oltiin siellä, niin me päästiin aivan valaan viereen, tai valaiden viereen 5 metriä siitä, katsoa kun ne syö. Ja siinä oli niin kun, se aika jännää touhua, koska mulla oli kaveri Holman Pekka, niin kävi meloa huippuvuoren ympäri. Ja tuli sellainen tilanne, että ne näkee, että tässä on valaita, ja sen jälkeen rupesi tulee paljon kuplia, ja mitä ne ryhävalat tekee, niin ne tekee sellaisen, ne ympyrää siellä veden alla, päästään ilmaa ylös, ja paljon kuplia, sitten tulee sellainen niin kuin töttörö, missä on paljon kuplia, mutta sen sisällä löytyy sitten paljon kalaa. Ne kalat ei uskalla tulla sen seinän läpi, joten ne jää sinne sisälle, ja sen jälkeen kaikki ne valaat tulee suu auki sen kuplarenkaan sisälle ylös. Ja Pekka, ne oli 2 Pekkaa, niin ne huomasivat, että tässä on aika paljon kuplia ympärilleen. No joo, nyt ollaan väärässä paikassa. Just melottuu ulos, niin tuli 3 ryhävalasta, niin
suoraan sieltä ylös. Ja täällä me ollaan just sen ringin ulkopuolella. Ja tässä huomaa, että tässä on pieniä kaloja, tossa on yksi pieni kala, joka pomppii siellä, ja siinä on tosi paljon pieniä kaloja. Ja sä löydät nämä, vaikka ne paikalliset löytää myös ne valaat ihan niin kuin lokkien perusteella. Siinä missä on lokkeja, siinä on yleensä valaat, koska siinä on myös sitten pieniä kaloja, ja ne pystyy sitten syömään niitä pieniä kaloja. Tällaisia löytyy siellä myös. Ja myskihärkiä, ja ne on aika ikäviä nämä kaverit. Ne on niin, kuulemma niin tyhmiä, että ne tulee päälle. Ja ne inuitit, niitä niinku, ne kyllä menee huomattavasti lähemmäs jääkarhua kuin tällaista vegotinta. Ja 25 metriä on aivan ehdoton, sen jälkeen se on stop. Ja kun noi tulee, vaikka sä ammut sitä, niin se tulee silti päälle. Ja jos sä ammut sen kalloon, niin saa olla aika iso kanuna, että se pääsee tosta läpi. Ja ne on aika eksyjä kavereita, niin noita pitää jättää kyllä ehdottomasti rauhaan. Noista inuitista, nehän syö kaikkea, tää on hyvä lihaa, me ollaan syöty sitä, ne syö jääkarhua, ne syö kaikkia niin kuin hylkeitä, valaita ynnä muuta. Ja kerran olin häissä siellä Grönlannissa, niin siinä niiden suuri herkko on, kun ne ottaa hylkeen ja paloittelee sitä ja ottaa sen hylkeen vatsan ulos ja täyttää sen lokkeen siihen, sitten ompelee sen kiinni ja sitten kaivaa se alas maahan muutamaksi kuukaudeksi. Ja sitten kun on häät, ne kaivaa se ylös. Ja sen jälkeen laittaa se pöydälle, se on aivan kuin jalkapallo, se maha. Ja sitten kaikki skidit sinne ympärille, siinä on niinku 100 skidia ja sen jälkeen laitetaan puukolla auki, sehän pamahtaa. Ja se on aivan mustaa sen sisällä, ihan niin kuin se on mustaa. Ja kaikki skidit hyppää päädölle siihen vatsalakkuun, plop. Niin sellaisen 5 minuutin jälkeen ne on aivan mustat naamassa, mustat tähän asti ja ne nauraa ja huutaa ja näin. Niin sitten kaikki me muut saadaan sitten syödä. Niin kyllä se haju oli sellainen, että ei. Mä otin valokuvia pitkällä linssillä vaan että tota mä en koske. Niillä on, totta kai se on heidän kulttuuri, me syödään niinku jotain muuta mämmiä täällä, niin näyttää varmaan heidän silmissä aika pahalta, mutta se on kyllä, ne syö kyllä niinku kaikkea siellä, koska se on aika vaikea kuitenkin saada sitä ruokaa. Ne syö tätä lihaa myös raakana, kun ne ampuu sen. Ne syö myös sitä, niin kun, jos ne ampuu valaan, ne syö sen myös raakana suoraan tosta noin. Ja se on hyvin sitkeätä tää heidän, mä oon maistanut useilla kertoja heidän rasvaa. Kyllä he syö paljon rasvaa, siinä menee, jos sä lähdet meloon tonne noin, menee helposti 3 kertaa enemmän energiaa kuin täällä Suomessa. Joten sun on pakko saada paljon rasvaa. Ja siinä on paljon energiaa, niillä on sellaisia rasvapuikkoja. Ja kerran yksi tyyppi antoi ison puukon ja sitten se rasvapuikon, sä laitat suuhun ja sitten leikkaat sitten irti puukolla palasen ja sitten syöt sen. Ja tsekkaa sitä puukkoa, niin se on aika terävä tää. Ja mä en uskaltanut sitten laittaa niin lähellä nenää, ettei me pala nenästä. Niin mä otin vähän isomman palan ja yritin sitten jauhaa sitä, niin se on ihan kuin kumia, ei niinku, hampaat ei mene sitä läpi. Joten niin nauristin kattavaa, kun mä jauhoin sitä ja sitten mä sylkäsin sen pöydälle ja sitten mä otin sen puukon ja tein pieniä paloja. Sitten mä nielasin sitä paloja ja nehän nauriskeli, niillä oli hauskaa siihen. Mutta ne kyllä syö ihan niinku kaikkea. Kun sitten ollaan paikassa, missä näitä on, löytyy sitten myös karhuja. Nyt ei kuulu varmaan, että me ei saada ääntä kuulua, mutta tästä kuuluu vähän ääntä. Tää pätkä, mitä kuvattiin tässä pari vuotta sitten, kun lähdettiin kuvaamaan sitten jääkarhua siellä. Eli nyt kun lähdetään menee sinne, me ollaan 4 kaverusta vähän eri maista. Siinä on italialainen kaveri mukana, siinä on norjalainen melooja ja sitten me ollaan 2 Suomesta. Ja tässä paikassa, missä me ollaan, niin ollaan kesällä siellä, niin harvoin löytyy karhuja siellä. Mutta on aina mahdollisuus, että siinä karhu tulee. Joten siihen kannattaa sitten varautua jollakin konstiin. Ja jos sä oot karhujen lähellä, niin sä ymmärrät ja opit, miten ne toimii ne karhut. Ja nyt tääkin hajosi. Ei hätää, Joppe, tää sun sydämet vähän niinku menee palas, mutta ei se mitään, mä saan suorista. Kukkuluuru. Noniin, nyt. Eli nyt kun me sitten ollaan siellä leirissä, ollaan melottu sanotaan päivän verran ja sinne vuonon toiselle puolelle, että missä on se mannerjäätikkö tulee alas. Jos sinne on jäänyt jonkun tällaisen nuoren karhun, joka ei ole hiffannut sitä, että pitää seurata sitä jäätä, kun mennään pohjoisempaan päin, niin ne jää sinne kiikkiin. Ja sen jälkeen kaikki, mitä liikkuu, on ruokaa. Eli jos tapaatte joskus niin kuin karhun täällä Suomessa, niin harvoin se karhu on sitten, tai te olette ruokaa sen silmissä. Totta kai, jos te ärsyette sitä karhua, niin se on huono juttu. Mutta jääkarhu on sellainen veko, että se syö niin kuin vähän kaikkea. Ja sä oot kyllä niin kuin jääkarhun silmissä niin kuin erittäin hyvääkin ruokaa.
Se on niin vaikea saada ruokaa noissa oloissa, niin se syö kyllä kaiken. Se on myös erittäin fiksu eläin, joten nyt kun me sitten mennään sinne Grönlantiin, on pakko suojautua jollain konstiin. Meillä on sitten aseet mukana totta kai, ja meillä on lähitaistelu, sanotaan ase, joka on haulikko, ja siinä on täytöä sen sisällä, ja sitten meillä on myös kivääri, 9.3, millä pystyy sitten, ja se on sellainen kanuna, että kyllä se, jos ammut tollasen, niin kyllä se putoo peffalle, mutta sun pitää kuitenkin ampua se oikeaan paikkaan. Että ne paikalliset ampuu sen tohon noin kurkkuun, jos ampuu sen suoraan tohon noin, niin kyllä pitäisi kuolla. Miksi ne ampuu sen kurkkuun on se, että ne yleensä sitten haluaa sen nahan. Niin sitten jos on kaiken maailman reikiä joka puolella, niin ne ampuu sen hyvin pienellä kaliberilla suoraan kurkkuun 3 kertaa. Että mä en ihan halua sitä niin harrastaa, kyllä mä haluan se, että se pysähtyy se karhu juuri siihen paikkaan siihen, kun sitä ammutaan. Kuitenkin ne on sen verran fiksuja, että ne voi kuljeskella 3 päivää sun leiri ympäri, katsoo sua, et sä ei välttämättä nääkään, ja siinä vaiheessa kun ne huomaa, että hei nyt on hyvä hetki, silloin ne tulee. Ne on erinomaisia, ne voi piiloutua hyvin ihmeellisiin paikkoihin, kuoppiin, ne käyttää aika paljon kuoppia, sä et näe mitään, yhtäkkiä se on karhu sun vieressä. Niillä on erittäin hyvä hajuaisti, näköaisti ei ole yhtä hyvä, mutta hajuaisti ja kuuloaisti on sutkot hyviä. Se pystyy haistamaan, jos me tehdään täällä vaikka trangilla ruokaa, tuulee tohon suuntaan, niin ne sanoo, että noin 30 kilometrin päästä pystyy haistamaan, että täällä me ollaan. Eli jos mennään johonkin niin kuin vaikka Alaskaan, missä on sitten grizzlykarhuja ynnä muuta, sanotaan, että hei, pitää laittaa se ruoka tuonne roikkumaan johonkin puuhun, se on ihan jees. Mutta täällä Grönlannissa kun ollaan, niin me kyllä haistaan enemmän kuin se ruoka, mitä siellä tehdään. Että jos se tulee, niin kyllä se tulee sinne nuuskimaan ja telttaa ja ihmettelee, että mikä on. Mulla on useita kavereita, jotka on tavannut sitten karhuja siellä, inuitteja, suomalaisia ja muuta. Ja jos yksi hyvä kikka on, että jos me tehdään itsemme isoksi, niin silloin se ei välttämättä ymmärrä, kuka me ollaan. Eli jos me ollaan ryhmä kavereita, nyt me ollaan 4, jos me settää kaikki 4 niin kuin vierekkäin näin, laitetaan kädet ylös näin, niin se ei tuu, koska se ei ymmärrä, mitä me ollaan. Ja sitä koitettiin nyt 2003, kun siellä oltiin, juostiin tämän karhun perässä suurin viikon verran siellä, ja päästiin loppujen lopuksi sellaisen tilanteeseen, että tuuli sen takaa, aurinko sen silmissä, se ei pystynyt ymmärtämään, mitä me ollaan, koska oltiin hyvin lähekkäin. Ja silloin se jämähtää siihen, tjak. Ja sen jälkeen vaan pikkuhiljaa käveltiin lähemmäs ja lähemmäs. Sellainen etäisyys on suurin piirtein 25 metriä. Sen jälkeen ei kannattaisi lähteä niin kauheasti enemmän lähemmäs. Siitä syystä, että me ollaan laskettu, miten monta metriä on sen viimeisen loikan, sanotaan jälkien väli, kun se hyökkää. Niin kerran oli 12 metriä. Se tuli 12 metriä ilmassa se karhu. Eli toi pystyy tulee parissa sekunnissa se 25 metriä. Ja jos sä osut vähänkin väärään paikkaan siihen, niin sehän silti tulee. Joten kannattaa olla hyvin varovainen. Eli kyllä psykologisesti kannattaa ottaa se yliotteen. Ja loppujen lopuksi me oltiin sitten hyvin lähellä sitä karhua. Tämä on otettu 10 metristä, tämä on otettu 5 metristä. Ja seistiin 5 metriä karhusta 1,5 tuntia siellä. Ainoastaan sillä syystä, että se ei tiennyt mitä me ollaan, ja sitä pelotti. Ja otettiin 6000 valokuvaa ja filmiä tästä karhusta. Ja sitten oli hauska, meillä oli kyllä kuitenkin 2 inuittia mukana, jotka tuntee nämä, ja ne on yksi kovimpia metsästäjiä, Jalmar Hemke, joka oli messissä, niin ne saa vielä metsästää näitä karhuja, ja jos olet inuitti, ja saa kaataa 167 karhua joka vuosi Grönlannissa, ja niin ne tekee sen, ja Jalmar on kaatanut yli 200 niitä. Niin hän tietää tasan tarkkaan, että miten tämä ajattelee. Ja hän oli siellä mukana, niin sanoi, että 5 metriä, mutta sen jälkeen sanoi, että nyt ei kannata enää lähteä lähemmäs. Ja hyvä näin, ja oli hauska tilanne, mä muistan hyvin, kun me seistiin siellä, ja sen jälkeen ei jaksettu enää pitää kamerata näin. Me sanottiin siellä Jalmar, että mitä me nyt tehdään, että siis ei ole karhu. Ja sitten sanoin, että kattokaa alas näin, kun ei kiinnostaisi pätkääkään enää. Ja olkaa vähän näin. Ja sitten me laskettiin 3, että 1, 2, 3, ja katsottiin alas ja oltiin vähän näin. Ja se näki sen saman tien, kääntyi ympäri ja lähti kävelemään. Ja me nähtiin se peffa siellä 0,5 tuntia, kun se käveli siellä ja lähti pois. Eli kannattaa ymmärtää, miten ne metsästää, mitä ne ajattelee, niin silloin sitten tulee sutkot turvallista. Yöllä totta kai me ei niitä nähdä. Niin mä otin mukaan vähän tavaraa, mitä me tullaan käyttää siellä. Lahna Koski on tehnyt meille makeen melan, niillä on tällainen grönlantilainen mela. Ja se on vähän erityyppinen kuin nämä perinteiset melat. Ensin mä ajattelin, että eihän tällä saa mitään kovaa vetoakaan, kun lähdetään meloa tällaisella. Niin sitten kun oppii sen melomisen tällä, niin se on erittäin mukava melo. Se antaa huomattavasti enemmän periksi kuin kova sellainen hiilikuitu mela. Paikat rupeaa pikkuhiljaa hajoamaan, särkemään. Tää on enemmän joustava. Se kuolettaa sen kovan vedon.
Sitten kun katsoo, miten ne meloo esimerkiksi nyt kovassa tuulessa, niin tämä siirtyy koko ajan. Eli ne ottaa niin tästä kiinni, ottaa pitkällä melolla ja sen jälkeen siirtää sen tohon noin ja ottaa näin. Ja niillä on sellaisia myrskymeloja, joka on huomattavasti lyhyempi kuin tämä. Ja kädet siirtyy koko ajan, niin kuin näin. Jos teillä on mahdollisuus joskus koittaa tällaista grönlantilaista melaa, jos melotte, niin koittakaa. Se on erittäin hauskaa ja se antaa huomattavasti enemmän anteeksi moneen niin kuin kikkaan. Ja onko se sitten, tehdäänkö me eskimokäännöksiä tai vastaavaa. Täällä on nyt sitten edessä täällä pöydällä, kun me leiridytään, niin ei voi olla meillä jo väijyä, vaan laitetaan, se väijy on sitten nämä meidän paukkulangat, mitä niin kuin laitetaan leiri ympäri. Ja tässä on niin moni on vuosien aikana niin kuin nyt kehitellyt itse tällaisia. Ja tämä ensimmäinen nyt tällainen kaupallinen versio, mitä me saatiin just, se on aivan uusi systeemi, mitä saatiin hommattua, se yksi brittiläinen kaveri, joka sen on tehnyt. Ja sitä vielä vähän tuunattiin. Nämä paukkulangat, niin, ne pitää virittää kunnolla, mikäli haluatte ne toimii. Ja tässä oli muun muassa laskuvarjääkäri Kiltaminen lähti niinku hiihtää Pohjoisnavalle, niin kyllä siinä sitten niinku Vaiska heräsi siihen, että ajaa tuli ulos ja katsoi, että tässä on joku jäänä tehnyt, tässä on joku tehnyt tällaisia niin kuin jälkiä, niin kuin jääkarhun jälkiä teltan ympäri, että sitten huomasi, että kyllä on tehnyt aika kovan duuni, tässä on aika paljon jälkiä tässä näin. Ja huomasi, että siinä oli emo kahden sitten poikansa kanssa tullut leiriin näiden paukkulankojen alta, käynyt nuuskimassa sitten Vaiskan telttaa ja ne laskee, että tuossa on jäljet, tässä oli Vaiskan pää, niin se oli näin pitkän matkan sen päästä. Ja lähtenyt ulos leiristä, tullut takas sisään ja lähtenyt ulos ilman, että nämä olipa niinku räjähtänyt. Eli nämä kannattaa niinku ehdottomasti laittaa oikealla tavalla. Ja mä luulen, että nyt ei kauheasti aikaa sitten virittää näitä, mutta mä jään tänne ulkopuolelle, niin voitte katsoa niitä. Ja nämä ei ole kauhean kalliitakaan, että onko tämä nyt sitten joku 100-200 euroa, niin saa tällaisen setin, mikäli lähtee sitten jonnekin sellaisen paikkaan, missä ei halua sitten vierata yön aikana. Tässä on myös vähän jääkarhun, tätä on se töppöset, kun lähdetään hiihtää sinne, niin paikallisesti käyttää tällaisia. Joo, onko Joppe siellä ulkona vielä? Oot sä Joppe siellä? Mä luulen, että kello on 14, niin varmaan tulee seuraavat systeemit tähän näin. Mä haluaisin kiittää, tulitte paikalle. Ja jos joku haluaa lisää tietoa, mä oon siellä ulkopuolella vielä vähän aikaa. Sitten alkaa seuraava systeemi, kello 14.30. Mun pitää olla sielläkin. Niin vartin tunnin mä oon tuossa ulkopuolella ja sen jälkeen mulla on pakko lähteä. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia Pata. Ja tosiaan niin samalla lailla Nimmarilta jaossa kodan ulkopuolella.